Tervetuloa seuraamaan Urheiluvarttia. Aluksi tapaamme miehen, joka on tavoitellut Sporakuskien kilometrikisan mestaruutta useamman vuoden ajan. Hän kertoo syväluotaavassa haastattelussa avaimet menestyksen ja vastoinkäymiset, joita kauteen valmistautuessa on ollut. Saanko esitellä vuoden 2015 kilometrikisan mestari Jukka Lyly? No paljon onnea kilometrikisan voitosta. Miltä nyt tuntuu? No kyllä tää ihan uskomaton fiilis on, että 3 kertaa tätä aikaisemmin yritettiin ja nyt 4. kerralla tuli sitten tää jättipotti, että en vielä niin kuin viime syksynä osannut edes kuvitella, että aina on haasteena lähtenyt mukaan ja haasteena lähin tänäkin kesänä. Nyt ihan fantastinen juttu on. No mitkä sun mielestä on avaintekijät ollut tänä vuonna sun voittoon? No kyllä se oli määrätietoinen harjoittelu ja valmistautuminen nyt tähän kauteen. Onnistunut 10 kilon painonpudotus ja nyt sitten ehkä tärkein osatekijä nyt oli tää maastopyörä, jonka mä tuossa hankin tuossa keväällä. Ja tää nyt mahdollistaa sitten sen, että voi ajaa säässä kuin säässä. Tai ainahan mä oon ajanut säässä kuin säässä, mutta nyt pystyy ajaa säässä kuin säässä ja paikassa kuin paikassa. Ja se, että kyllä ehkä henkisesti kasvoin niin kuin voittajaksi niin kuin viime kesän jälkeen. Että kyllä nyt tänä kesänä otetaan jotain suurta mahtavaa. Valmistautumasi tämän vuoden kilpailuun sai takapakkia, kun loukkaannuit viime syksynä. Joo, se loukkaantuminen tapahtui marraskuun 4. päivä. Mulla repesi takareisi 20 senttiä täältä mihin takareisilihas ja pakaralihas kiinnittyy tänne istuinkyhmyyn. Täältä repesi 20 senttiä melkein tänne polvitaipeeseen saakka. Se, että jalka saatiin työkuntoon, niin siihen meni 2,5 kuukautta. Ja sitten maaliskuussa niin se hajosi uudestaan, kun se todettiin lihaskiinnikkeen repeämä, mutta sekin saatiin sitten ortopedin ja fysioterapeutin kanssa, niin saatiin jalan liikerata saatiin niin kuin kuntoon. Ja nyt sitten tämä mahdollistaa jo kevyen pyöräilyn ja maaliskuun puolivälissä se sitten aloitin valmistautumisen tuohon kauteen. 13.3. talvisodan päättymisen muistopäivänä sitten tämän menopelin tuli hankittua ja siitä se alkoi sitten. Ja painoakin sain pudotettua entisestään ja tunsin olevani, että nyt mä oon hyvässä kunnossa. Ja toukokuussa kun kisa alkoi sitten, niin tuntui tosi hyvältä. Ja tietysti vielä oli haastajana mukana, että kestääkö jalka sitten ton kesän rasituksen. Ja toukokuun suorastaan lennettiin. 1322 kilometriä tuli toukokuussa ajettua ja pelkästään tällä. No sä oot vuosien varrella panostanut muutenkin noihin pyöräkalustoon, niin mitä sä niistä voisit kertoa? No, mulla on tässä vuosien saatossa nyt nämä pyörät tässä on vähän vaihdellut 3 vuotta sitten, kun tuli tää yllätyshopea. Niin mulla oli vanha kilpapyörä ja vanha maastopyörä, vuosimalli 94. Ja niillä tosiaan tuli se yllätyshopea sitten 2012. No vanhasta maastopyörästä sitten aika jätti tuossa 2013 heti vuoden alussa ja mietin, että mistähän saisin yhtä luotettavan pelin alle. Ja sitten 2013 keväällä hankin sitten Focus Cyclocrossarin. Mutta se ei oikein niinku, se on pyöränä se on hyvä, tai työmatkapyöränä se on hyvä, mutta se ei ole oikein niinku luotettava. Et siinä on koko ajan ollut kaiken maailman pikkuvikoja, mutta kyllä sillä nyt ajaa pystyy. Kilpapyörä mulla on pysynyt samana nyt kohta 10 vuotta. Sä oot myös tykästynyt noihin polkupyöriin niin paljon, että sä oot nimennyt ne. Kyllä. No minkäs nimisiä henkilöitä sulla siellä on? No vanha maastopyörä Terrana Merkkinen vuosimalli 94, jolla mä ajoin melkein 19 vuotta, niin se oli Carl Gustaf Emil. Ja sitten tuo kilpapyörä, jolla mä oon 10 vuotta nyt ajanut, niin se on Adolf Erik. Ja tuo cyclocrossari eli Focus, niin se on Axel Fredrik. Ja sitten tämä, jolla nyt olen liikenteessä, niin tää on Axel Erik. Ja oikeastaan kaikki fillarit mä oon nimennyt entisten kenraaleiden tai puolustusvoimien ylipäälliköiden mukaan. Tämä oli sun ensimmäinen voittos kilometrikisassa. Miten kuvailisit edellisten vuosien kilpailuja? No, ensimmäistä kertaa kun lähdin mukaan 2012, niin silloin tuli yllätyshopea. Ja sekin tuli kyllä
aika kovan taistelun jälkeen. Mä olin pitkään kisas 3. ja sitten tuli semmonen 1,5 kuukauden hirmukunto. Ja sillä tosiaan nosti itteni toiseksi ja pystyi sen kakkossijan sitten pitämään nipin napin. Ja se oli tosiaan se oli suuri saavutus. Ja 2013, no se oli oikeastaan pettymysten vuosi ja sikäli mikäli, että mä olin talven aikana pudottanut melkein 15 kiloa painoa ja nyt on jätkä hyvässä kunnossa, mutta sitten mulla oli kaikennäköisiä kalusto-ongelmia ja omia murheita ja 3. sija tuli sitten, mutta se oli se 3. sija, niin se oli sanotaan balsamia haavoille sitten huonoon kauteen nähden. Ja 2014 kesään niin mä en lähtenyt mitenkään suurin odotuksin siihen koska mä en valmistautunut kisaan juuri ollenkaan. En käynyt harjoittelemassa enkä mitään. Mut sitten kun kisa alkoi vappuna viime vuonna, niin silloin päästiin sellaiseen lentoon, että en uskonut siihen itsekään. Ja ekat 1,5 kuukautta meni erittäin hyvin ja jopa johdin kilometrikisaa. Sitten tuli toi raju kuumetauti ja se sitten vei mut melkein kuukaudeksi niin pois pelistä. Sähän tulit suorastaan ylikuntoon, että sä et malttanut pitää lepopäiviä. En mä siinä oikein lepopäiviä pahemmin pitänyt, että ajattelin, että nyt kun tää tuntuu sujuvan, niin ajetaan sitten. Ja et kyllä mä oikeastaan silloin 2014kin niin olin jo valmis ajaa voitosta ja oli nyt kyllä voittopelissä mukana ihan oikeastaan juhannukseen saakka, mutta sitten kävi niin kuin kävi. No otitko sä oppia tosta sitten tälle vuodelle? Kyllä mä sitä otin omasta mielestäni oppia, että pitää niin kuin ajaa kuitenkin, että ei ajeta henkeä pois, että kyllä levollakin on todella suuri merkitys. Ajetaan pitkä, mutta kuitenkin lyhyt kausi, niin kyllä levätäkin täytyy. No mites tulevaisuus? Mitä sä aiot säilyttää ensi vuonna vielä ykköstilassa? No kyllä ihan nyt on oikeastaan niin kuin lähdetty valmistautuu jo ensi kauteen sillä lailla, että nyt tässä syksyllä keskitytään muihin lajeihin, sauvakävelyyn, salilla aletaan käymään ja sellaista peruskuntoa ja voimaa pitää saada, että kyllä nyt tämä voitto mahdollistaa sen, että kyllä ajetaan voitosta vielä ensi vuonnakin, mutta aika näyttää nyt. No paljon onnea voitosta. Kiitos. Oni, eihän tää pyörä tunnu juuri missään, että kohti ensi kesää ja toista peräkkäistä voittoa. Jee!